1, 2, 1, 2, 3. Minun käsi, tämä on minun käsi. Katsokaa, kuinka sitä liikutaan. Minun jalka, tämä on minun jalka. Katsokaa, kuinka sitä liikutaan. Minun pylly, tämä on minun pylly. Katsokaa, kuinka sitä liikutaan. Minun polvi, tämä on minun polvi. Katsokaa, kuinka sitä liikutaan. Minun pää, tämä on minun pää. Katsokaa, kuinka sitä liikutaan. Minun olka, tämä on minun olka. Katsokaa, kuinka sitä liikutaan. Minun kroppi,